Mä oon Lehdon Sanna, tilitoimisto Sisukosta ja toimin täällä kirjanpitäjänä. Lähdettiin kokeilemaan Sooloa, kun saatiin tuolta Finacon puolelta info, että tämmöinen uusi sovellus on tulossa. Ja mikä houkutteli kokeilemaan oli just se helppokäyttöisyys ja sitten toi asiakkaan puolelle kiinteä kuukausimaksu siinä. Monet taloushallinto-ohjelmat velottaa ympäristöstään tositeperusteisesti, jolloin sitten varsinkin pienillä toimijoilla, kun se haarukka on aika suuri, että paljonko niitä tositteita kuukaudessa tulee, niin Soolossa on turvattuna se, että kun se on kiinteä kuukausihinta, niin sitten tietää aina, että paljonko sitä laskua sieltä putkahtaa. Olen ollut yrittäjänä vuodesta 2017 ja teen siis graafista suunnittelua yrityksille ja autan visuaalisessa markkinoinnissa ja semmoisessa kokonaisvaltaisessa visuaalisessa ilmeessä. Yksityisyrittäjille, sooloyrittäjille ei ole ollut semmoisia käteviä alustoja, jotka olisivat sopivahintaisia, jotka niin kuin yksityisyrittäjäkin pystyy pitämään hallinnassa. Kirjanpitäjän kannalta on se kiva, että asiakas tekee siellä alustavaa työtä itse tosi paljon. Eli siellä kululuokittain lajitellaan niitä kuitteja ja sitten kun se asiakas lähettää ne meille kirjanpitäjälle, niin me saadaan päivitettyä se nappia painamalla sieltä tiliotteen taakse ne tiedot ja sitten me tarkastellaan ne kuitit läpi. Se nopeuttaa meidän työtä. Tosiaan kirjanpitäjän laskut pysyy hallinnassa, kun itse pystyy kanssa tehdä osan hommista. Kiva juttu tässä alustassa on se, että sieltä näkee, että onko lähettänyt kaikki raportit. Se ei tavallaan anna mun lähettää sitä kirjanpitoa eteenpäin, niitä asiakirjoja ennen kuin siellä on kaikki ja kaikki täsmää, niin silloin mä tiedän itsekin, että mitään ei puutu. Koen, että Finaco Soolo on kätevä käyttää tien päälle, just kun sä voit käyttää sitä puhelimella tai läppärillä tai mikä kone sulla nyt sattuu netissä olemaankaan, niin se pysyy sun mukana silloin, kun sä oot. Missä sä nyt sitten ootkaan?